No niin, elikkä moikka vaan. Tervetuloa uuteen videoon. Tällä videolla me lähdetään avaamaan aika kiva määrä kortteja mun kanavalla. Ja saisinkohan mä tän puhelimen jotenkin tähän standiin silleen kivasti. Elikkä Shrouded Fable 3-pack, eikä siinä vielä kaikki. Tämmönen Charizard Mega EX Tini. Mä en edes tiedä näkyykö nämä kortit tähän teille, toivottavasti. Joo, nyt näkyy. Noniin, eli aloitetaan vaikka tästä Charru-tinistä. Ja tosiaan koitetaan saada se 1000 tilaajaa tälle kanavalle tässä ennen vaikka kesää, tässä nyt 3 kuukautta, niin mä koitan tehdä shortsia, niin tilatkaa Niketiksin kanavalle. Tai niin, harkitkaa edes asiaa. Noniin, eli täältä Charru-tinistä tosiaan tämä Charru-promo, plus sit tässä on tämmönen moodi päällä. Koodikortti, siitä jollekin, voitte ottaa sen jotain. 2 Fantasmalia, Mega ja Destinedi. Mitkä boosterit on muuten näissä tineissä. Sekä sit täällä on pahvia täällä sisällä. Mä laitan tän tinin sivuun, koska tää menee sinne mun tinikokoelmaan, koska te tiedätte, että mä keräilen näitä, joten laitetaan se vaikka tohon taustalle. Eli aloitetaan näillä boosterilla. Fantasmalit ihan vikaksi. Mega vedetään aluksi ja sitten Destinedi. Katsotaan, olisiko jotain isoa tällä kertaa tähän availuun. Siitä koodi. Ja lähdetään kattoo, siirretään vähän. Mä toivon, että te näette tosta, te ainakin näette. Tyroke, Snowberry, Inteleoni. Tosiaan kävin TCG-kaupasta nämä hakemassa. Joten joo, katsotaan Pokemon Center Lady Dialga. Voi hitsiläinen. Ei mitään ensimmäisestä ns. Huti kautta tyhjä boosteri. Sitten Destiny Travel. Heitä jotain ihan hullua taas. Heitä jotain ihan hullua. Joku spessu olisi aika kiva nyt. Tässä on kuitenkin tätä availtavaakin jonkun verran. Näette sitten kortit, mä laitan varoiksi vähän, että näette. Team Rockets Nidorani, Matchdale, Arven Sandwichi, Team Rockets Arbokki, Marnies Crafty, Mistis Magikarp ja Chamasenta. Pelkkää roskaa. Toivotaan, että noi vedot on sitten jäänyt Phantasmal Flamesiin, koska tuoltahan voi iskeytyä tämä kallis Charizardi kultasena tai sitten Special Illustration versiona. Katsotaan, jos jompikumpi Charizardi saadaan täältä. Siitä Nymble, Pilosvain, Aipomi, Spaamo, Ranbull, Paldean Tauros, Reshiram todella upea Reverse, Crimson Movie ja Reshiram taas. Voi että. Joo, joo. Ja tää tini on ollut kyllä vähän köyhä. Kasken tosiaan antoi tän tini mulle, joten joo. Toivotaan, että täältä edes jotain tulee täältä viimeisestä Phantasmal Flamesista. Vai antako Kaskemi Niketiksille väärän tinin? Voipi olla. Ei antanut. Kyllä sieltä jotain iskee. Dugong IR. Tää on muuten ihan supernätti kortti. Tykkään. Aivan sairaan näköinen. No niin, iski sieltä jotain. Ja sitten lähdetään pääbotin kimppuun, nimittäin Shrouded Fable 3-pack blisterin kimppuun. Mä yritän tosiaan kerätä Shrouded Fablein täyteen tämän vuoden loppuun mennessä, joten mut puuttuu niitä IR:iä tosi paljon, sit pari normi EX:ää, 1 normi EX vaikka uusi, joku Stressu ja IR. Voisiko tulla 3-packista? Mut katsotaan mitä sieltä tulee. Täällä on tosiaan tää itse 3-pack, mä laitan teitä vähän. Noin, niin näette kortit paremmin, eli sinne tosiaan bulkki ja tämmönen nippu siitä. Mitä tässä on? 4 booster-käärettä, noin roskii, promo siihen. Ja sitten vielä olisi 3 boosteria. 1 Shroudedi, siitä napataan vielä toinen Shroudedi ja 3 Shroudedi sekä Pekharuntti promokortti, aivan älyttömän. Mun mielestä mulla on tää kyllä mun promokansio, joten joo, mutta Dugong IR oli tosi kiva tosta tinistä. Pääsee mun Phantasmal Flames kansioon. Mun mielestä mulla on noita IR-riikiä. Siihenkin settiin jo jonkun verran. Sori, mä koko ajan tönäsin puhelimelta tää roskat sivuun ja
lähdetään avaa boostereita. Tässä on tosiaan 3 kappaletta Shrouded Fableia wrap-upiksi tälle videolle, joten lähdetään tosta ensimmäisen Shrouded Fablein kimppuun. Tää availu nyt jotenkin tuntuu vaikeammalta nyt, kun mä kuvaan aina se 1 videon viikossa, niin sit joskus unelmana olisi kuvata näitä videoita enemmän, mutta katsotaan. Siitä sähköenergia, ruokunkki. Ja täältä tosiaan kaikki, mitä multa puuttuu, niin käy. Koska tää Shrouded Fable, mä yritän saada tän niin ihan 100% kerättyä. Ja mitä? Spessu Munkidori sieltä. Terve! Nyt aloitetaan muuten vahvasti. Spessu sieltä. Ai että, toi on muuten, mut puuttuu kaikki noin spessut Shrouded Fable-sehtistä. Toi oli ihan sairas, jes. Todella kiva. Jätetään tosta, lähdetään Munkidorin boosterin kimppuun tästä ensin. Tää availu on aina vähän tämmöstä, että meinaa tulla ongelmia sen kanssa. Mutta tosiaan vedetään tää nyt tälleen suoraan, koska täällä on se energiakin, mikä voi olla holo. Mä en usko, että täältä blisteristä voi mitään tulla enempää hirveästi. Jos pessu oli aika hullu meinaa. Tossa on vielä 1 boosteri. Come on, Shrouded Fable. Mikä tää? Okidoki boosteri. Nyt. Niketixin taikaa. Vedetään täältä nyt. IR olisi kiva. Joku puuttuva IR. Voisiko tulla? Joku puuttuva IR. Olisi kyllä todella jees. Mennään viimeinen vähän hitaammin, koska nautitaan tästä viimeisestä boosterista. Siitä. Structure. Cooperaja. Ei tullut siis sanotaan, että tämän päivän vedot, siis siltä osin sanotaan, että ehkä jäi vähän köyhäksi. Mutta se ei oikeasti haittaa, koska niinku nämä vedot, mitä täältä tuli, niinku mulla ei ole sleeve, joten mä oon varovainen. Munkidori Spessu ja Dugong IR plus noi promot, siis IR ja Spessu. Me avattiin 7 boosteria, joten sanotaan, että tosi hyvä, ja toi Dugong on vielä tosi upea näköinen. Mä tykkään noista artistilta. Todella hyvä avaus. Tosiaan, tilatkaa kanava, tilatkaa Niketixin kanava, että saadaan se 1000 tilaa, ja mä koitan vääntää shortseja mahdollisimman paljon, ehkä silleen 1-2 viikossa. Niin käykää tilaa kanava, niin saadaan se 1000 tilaa, ja se olisi semmonen niinku itelle semmonen unelma. Toteuttakaa mun toive, please. Mut joo, ei mun mitään muuta, se oli Niketix, me nähdään seuraavassa videossa. Ei mitään muuta kuin moro.